No vittu vaan. Ui ui ui. Täällä on näköjään putki ollut turvallaan kuin tuolla lokasuoja. Hyvä. Oho. Just kun alkoi kuvitella, että tämähän käykin hyvin. Kyllä. Koko ajan saatana. Ei kylmän syy. Ei vitus. Toi jalkakin jumissa nyt. Ei vittu tätä lumen määrä. Oikeesti. Vittu, että on muniasti ainakin. Perkele.